ja tervetuloa tänne kahvihetkelle Heidi Hautalan kanssa. Heidi Hautala ja me ollaan molemmat europarlamentaarikoita. Ja Heidi on ollut tässä tehtävässä todella pitkään ja hänellä on erittäin vakuuttava ansioluettelo, kaikenlaisia tärkeitä virkoja ja tehtäviä. Heidi on myös valittu monta kertaa koko Euroopan parlamentin vaikutusvaltaisimpien europarlamentaarikkojen joukkoon, mikä on todella hieno saavutus. Ja hän on toiminut myös ministerinä, vihreiden puheenjohtajana, presidenttiehdokkaana, kasvisravintolan perustajana ja lampaiden pitäjänä muun muassa. Miten Heidi, sä lähit tähän poliittiselle uralle? Mä törmäsin ihmisiin, jotka halusivat perustaa kasvisravintolan. Mä olin jotain 6-17, joo. Ja sillä porukalla, jolla ei ollut mitään tämmöistä varsinaista niin kuin business plania, vaan oli ajatus se, että luodaan hyviä työpaikkoja ihmisille, jossa ne voi kehittää itseään ja yhdessä toimien parantaa maailmaa. Niin siitä tavallaan niin kuin mun poliittinen ura lähti. Ja Osmo Soininvaara sanoi joskus, että varmaan melkein kaikki mun äänestäjät oli alkuun mun kasvisruokakurssilaisia. Saattaa pitää paikkaansakin, törmään joihinkin heistä vielä 10 vuosien jälkeen. Et siitä se lähti liikkeelle ja ehkä sitten loppu on jollain tavalla tunnetumpaa. Niinpä. Joo, siis ehdottomasti me ollaan varmaan monet luettukin jostain historian kirjoista ja elämänkerroista tästä sun uran alkupuolelta. Ja me myös jotenkin löydettiin Heidin kanssa aika alkuvaiheessa samaistumispintaa siitä, että molemmat on ehkä lähtenyt politiikkaan ratkaistaakseen jonkun ihmisten käytännön ongelman. Et sun kohdallahan se oli esimerkiksi tämä, että ei ollut kestävää terveellistä kasvisruokaa saatavilla. Mun kohdalla se on ollut mielenterveyspalveluiden saatavuus esimerkiksi. Että ollaan molemmat niin kuin lähdetty barrikaadeille, mutta myös tekemään erilaisia aloitteita näiden asioiden suhteen. Sä sanoit, hei Heidi, että tiedät sä, että kukaan nainen meppi Euroopan parlamentissa ei ole tullut tänne niin varhain kuin sinä. Et mulla on ollut katkoja, mä oon ollut siis välillä eduskunnassa, mä olin hallituksessa ja tällaista, mutta olen ainoa nainen, joka on ollut täällä jo vuonna 1995. Kolme miestä oli ollut silloin jo, mekin tunnen kaikki nämä tyypit. Mutta yksi semmoinen hauskimpia juttuja oli tämä, että mä toimin tällaisessa itkijänaisten ryhmässä joskus kauan aikaa sitten. Me käytiin itkemässä ydinvoimaloissa ja mulle tuli nyt yhtäkkiä mieleen tämmöinen, että et silloin, kun vihreät oli aika uusi puolue, ihan siellä jossain niin kuin 80-luvun lopulla, niin keksittiin kaikkia jänniä tempauksia, jotka sitten toi ihmisiä yhteen. Et esimerkiksi Satu Hassin kanssa me oltiin mukana tällaisessa vihreiden haastajanaisten tempauksessa, koska me ei haluttu asettaa presidenttiehdokasta. Vuosi oli 1988. Siellä oli tarjolla Paavo Väyrystä ja istuvaa presidentti Mauno Koivistoa ja muutamia muita. Ja me lähdettiin näitä 5 miesehdokasta haastattelemaan porukalla. Ja ne sai hirveästi huomiota ja me saatiin esiin asioita, jotka ei olisi muuten tullut. Tämä aina mua naurattaa, kun mä ajattelen vaikka Satu Hassia, niin hänhän kysyi presidentti Koivistolta, että oletteko te koskaan joutunut jäämään kotiin hoitamaan sairasta lasta. Ja siitä tuli aika semmoinen, sanotaanko, tyrmistynyt reaktio presidentiltä vuonna 1988. Ja kuitenkin meitä huvitti se, että siellä presidentin takana hänen puolisonsa Tellervo Koivisto myhäili hyvän tahtoisesti. Eli niin kuin tämmöisiä kaikkia hassuja juttuja on tullut tehtyä, jotka sitten niin kuin ikään kuin on sitonut ihmisiä yhteen, niin ihan kiva muistella pitkänkin ajan jälkeen. Siis toi on tosi tärkeä tempaus, myös tietynlainen feministinen mielenilmaus ja varmaan siinä ilmapiirissä aika uudenlainen. Ja jotenkin mä mietin, tästäkin me ollaan puhuttu sunkaan jonkin verran, että tällaiset haasteet, niin edelleen ne on politiikassa läsnä. Että vaikka niin kuin moni asia on mennyt eteenpäin, Niin kyllä mä ainakin koen, että etenkin miehillä on etulyöntiasema monessa asiassa politiikassa. Mutta mitä mieltä sä oot tästä? Joo, siis se mun mielestä niin kuin, hyvin usein huomaa, että miehet mielellään niin kuin tukee toisiaan esimerkiksi keskustelutilanteissa, kun pitää niin kuin muodostaa jotain kantaa tai päättää jotain. Ja siihenhän on yksi sellainen vastalääke, joka on se, että naisten pitää siterata toisiaan, että niin kuin Alviina sanoi, eikä sillä tavalla, että niin kuin Antti sanoi. Että Antti saa ihan tarpeeksi tukea niin kuin muutenkin. Mutta semmoinen niiden tilanteiden tiedostaminen joskus johtaa vähän semmoiseen myöskin niin kuin huvittuneisuuteen, että voiko nämä oikeasti nämä ihmiset olla näin tiedostamattomia, että ne eivät huomaa niin kuin niitä omia käyttäytymiskaavojaan, jotka vielä on sillä tavalla, että
että varsinkin jos niin kuin jossain yhteisössä niin kuin naisia on selvä vähemmistö, niin se kulttuuri on hyvin semmoinen niin kuin ikään kuin miesmaailmaa katsova ja tukeva. Mutta että tämän takia esimerkiksi juuri eilen Euroopan parlamentti, niin kuin hyvin tiedät, niin olimme päättämässä siitä, että kaikissa EU-maissa pörssiyhtiöiden hallituksiin pitää saada vähintään 40% naisia. Että 60% miehiä riittää. Mm. Ja tämä luo monimuotoisuutta ja ehkä sit muuttaa sitä kulttuuria, minkä niin kuin kautta asioita tarkastellaan, jolloin niin kuin naisilla on helpompaa tuoda niin kuin omia näkökulmiaan keskusteluun. Mm. Joo, liittyen tähän tasa-arvoon ja yhdenvertaisuuteen, me iloittiin myös tosi paljon tästä sun twiitistä koskien tätä asiaa. Haluatko sä valaista sitä vähän? Okei, joo. Siis ikään kuin tämä niin kuin miesten toisilleen on tämä tuki tilanteissa, jossa naiset helposti jää sit sivuun, niin se on yksi asia. Mutta sitten on semmoinen erikoistapaus, että keskimäärin monilla miehillä on taipumus niin kuin ottaa tilaa enemmän kuin on kohtuullista jossain keskusteluissa. Ja tämä mun twiitti koski Politiikkaradion keskustelua, jossa mä olin Petri Sarvamaan ja Eero Heinäluoman kanssa. Ja mä meinasin kävellä ulos siitä tilanteesta kesken. Mä teen harvoin mitään sellaista, mutta joskus teen. Mutta mä en sitten kuitenkaan tehnyt sitä. Mutta se syy oli se, että mä tajusin, että varsinkaan kollega Eero Heinäluoma ei antanut mulle niinku ollenkaan ikään kuin niinku tilaa. Hän itse otti sen suurimman osan siitä tilasta ja Petri Sarvamaa sitten kiihotti Heinäluoman tällaiseen kaksintaisteluun, joka on myös tyypillistä sitten, kun miehet on niinku eri puolilla, niin ne sitten ottaa tilaa sillä tavalla, että ne niinku dominoi tilannetta sillä omalla niin kuin väittelyllään. Ja sitten mä sanoin hänelle jälkikäteen Eerolle, että et huomasit sä mitä siinä tapahtui, että sä puhuit niin paljon enemmän kuin esimerkiksi minä, että sitä voisi jo vähän miettiä, että oliko se sulle kauheasti edullista. Ja sitten tosiaan joku kuulija oli mitannut ne minuutit ja ne todisti tämän, minkä mä olin niin kuin kokenut siinä tilanteessa hyvin häiritsevänä. Ehkä naisilla on myös sitten taas tämmöinen niin kuin vastakkainen ongelma, että ei ehkä halua ottaa sitä tilaa, mikä itselle kuuluisi. Että semmoinen tietynlainen niin kuin ujous tai arkuus, epävarmuus, mikä ei ole hyvä asia sekään. Mutta tilanteethan on niin kuin mukavia silloin, jos ihmiset keskustelee ja ymmärtää, kuulee toisiaan, ehkä kommentoi vähän toisiaan sillä tavalla, niin kuin, että siinä opitaan yhdessä jostain asiasta ja että kaikki pääsee esiin. Joo, ehdottomasti. Ja tämä on varmasti semmoinen meille itse kullekin ja kaikille sellainen tietynlainen oppi, että tarkkaillaan sitä, että miten me ollaan jossain tilassa, miten me otetaan sitä haltuun. Että se olisi mahdollisimman tasaista, että jos tuntuu, että itse jää varjoon, niin miten voisi tulla pois sieltä varjosta. Niin. Tai toisaalta ennen kaikkea, jos on itse se, joka syö kaiken tilan ympäriltään, niin voi miettiä, olisiko näillä muillakin jotain annettavaa, jotain mielenkiintoista sanottavaa, minkä mä haluan kuulla. Yleensä vastaus on, että joo. Mutta niin kuin nämähän on usein hyvin tiedostamattomia asioita, ja se on ehkä vähän se surullinen juttu, että ihmiset eivät ehkä itsekään ajattele, miltä se kaikki kuulostaa ja näyttää. Että tässä se on tämmönen nyt tuotu näkyväksi ja sanottu ihan suoraan. Mitkä on sitten sulle sellaisia päätöksiä politiikassa, jotka on tuonut sulle jotenkin voimaa ja uskoa tulevaan? Tuleeko mieleen jotain erityisen merkittäviä? Ei ole pakko olla sellainen, mitä sä itsekään oot ollut tekemässä, mutta yleisesti mikä on ollut sellainen, niin kuin, tuleeko mieleen joku päätös, joka on herättänyt tunnetta? Semmoista, mitä mä oon saanut seurata sivusta, joka mua järkytti suuresti, oli pääministeri Anneli Jäätteenmäen ero. Se päivä, jonka kuluessa kävi selväksi, että pääministeri joutuu eroamaan ja viemään presidentti Haloselle hallituksen eronpyynnön. Et politiikassa on joskus hyvin semmoisia niinku raakoja tilanteita. Ja en ollut ehkä millään tavalla niinku osapuoli tässä tilanteessa, mutta joutuu todistamaan semmoisia asioita, joissa esimerkiksi niin kuin ihminen jää täysin yksin ja siinä tilanteessa hän jäi täysin yksin. Ja ne oli etupäässä siis miehiä, jotka omasta ja puolueesta ja vieraista, jotka sitten totesi, että nyt tämä loppu tähän. Niinpä. Tässä on kyllä paljon tekemistä, että varsinkin naispäättäjät niin usein joutuvat eroamaan eri tehtävistä.
välillä vähän erikoistenkin tilanteiden ja tapahtumaketjujen seurauksena. Että tämä on niinku varmasti pitää paikkaansa. Niin, no eihän tässä tarvi montaa sekuntia miettiä, kun mulla itsellä oli tämä sama tilanne, että pojat oli päättänyt, että valtio-omisteisen Arctia Shippingin omistajaohjauksesta vastaava ministeri ei olisi saanut pysäyttää yrityksen johtoa viemästä Greenpeacea käräjille täysin rauhanomaisesta mielenosoituksesta. Ja en aio kerrata kaikkia näitä vaiheita, mutta se mikä niin kuin tänä päivänä 2022 tuntuu jo aika oudolta, että siinähän oli kyse siitä, että en halunnut, että ohjauksessani oleva valtionyhtiö lähtee tuonne Alaskan arktisille vesille auttamaan suuryhtiö Shellia öljynporauksessa. Siis arktisessa meriöljynporauksessa, joka on kaikkein riskialtteinta öljynporasta. Tämä tapahtui 2012-2013. Olisiko se voinut tapahtua tänä päivänä? Vai olisiko silloin vaan sanottu, että ei ole niin kuin eettistä ja moraalista, että Suomen valtion kokonaan omistava yhtiö osallistuu tällaiseen toimintaan, joka pahentaa ilmastonmuutosta? Luulen, että siinä on niin kuin iso muutos 10 vuodessa tapahtunut, mutta mähän joudun eroamaan siitä. Mut mä uskon, että joo, nykyään asiat on hiukan eri tavalla. Että kyllähän vaikkapa Elokapina on todella hienolla tavalla siirtänyt tätä niin sanottua Overtonin ikkunaa, eli mahdollisuuksia jotenkin siihen, mitä nähdään politiikassa mahdollisena ja hyväksyttynä. Että tämä on varmaan sellainen, mikä toivottavasti on muuttunut. Mutta tulee mieleen, että moni varmaan tässä niin kuin kuulija on joskus kokenut jonkun ison takaiskun omassa työelämässään tai opiskeluissa tai missä vaan, ja sullekin tämä oli erittäin vaikea tilanne. Mutta sitten sä ponnistit sieltä esimerkiksi europarlamenttiin ja vaikutusvaltaisimpien meppien joukkoon. Miten sä teit sen? Mikä niinku sut auttoi jatkamaan, tiiäksä? No tavallaan, niinku, kyllähän siinä tietysti se peruskysymys oli se, että mä en ollut tehnyt niinku mielestäni mitään väärin. Ja se nyt sitten, se on sivuseikka, mutta sen totesi oikeuskanslerikin. Mutta se, että mä olin edistänyt vihreiden arvoja ja niitä arvoja, jotka nyt on itse asiassa täysin yleisesti hyväksyttyjä arvoja. Mutta joo, mä hetken sitten mietin, että mitäs tässä tehdään. Mutta sitten, että mulle tuli tilaisuus niinku palata europarlamenttiin ja kyllä mä pidin sitä tosi hyvänä ratkaisuna, ja monestihan nämä tämmöiset niin kuin vaikeat tilanteet johtaa itse asiassa loppujen lopuksi kuitenkin parempaan. Jos mä olisin nimittäin jäänyt sinne hallitukseen, niin mä en olisi varmaankaan ollut ehdolla silloin europarlamenttivaaleissa 2014, ja mä en olisi tässä. En tiedä missä mä olisin, mutta todennäköisesti jossain muualla. Et siinä mielessä, että mä voin vaan niin kuin ehkä kiittää sitä, että kävi näin. Se ei ollut kivaa, mutta näin kävi. Mutta hei, tästä tuli muuten mieleen vielä, että onko sulla mitään asiaa, mistä sä oot muuttanut mieltäsi? EU-jäsenyys. Mä olin niin kuin melko intohimoinen EU-jäsenyyden vastustaja silloin ennen kuin Suomi liittyi, mutta siinä oli kaksi juttua. Suomihan liittyi tällaiseen niin kuin Euroopan talousalueeseen, jonne on jäänyt esimerkiksi Norja, joka on hyvin kunnioitettava maa, mutta en ole koskaan ymmärtänyt sitä, että ne vaan niin kuin ottaa vastaan EU-direktiivejä, eikä niillä oikeastaan mitään sanomista niihin. No ei ne niin kuin pääsääntöisesti huonoja ole, mutta anyway. Sitten toinen oli se, että siis tämä demokratia. Että mä niin kuin ajattelin, että se Euroopan talousalue on sen verran niin kuin epädemokraattinen rakenne, joka musta on täysin fakta. Se ei ollut mikään pienempi paha, jona sitä pidettiin EU-jäsenyyden verralla, johon liittyy jotain kummallisia poliittisia ja turvallisuusjuttuja. Mutta mä äänestin sitä Euroopan talousalueen liittymistä vastaan eduskunnassa, koska se oli musta epädemokraattinen, mutta täysin eri syistä kuin useimmat, jotka sitä vastusti, jotka halusivat pysyä EU:sta niin kaukana kuin mahdollista. Mulla se tilanne ei ollut se, että mä olin siinä vaiheessa jo tullut siihen tulokseen, että meidän pitää liittyä Euroopan unioniin, ja tämä, niin kuin mä oon aina siterannut Osmo Soininvaaraa, joka sanoi mulle, että hei, et ootko koskaan ajatellut, että jos pääoma ja tavarat liikkuu niin kuin globaalisti ja valtioiden rajojen yli, niin myös politiikan pitää tehdä se. Tämä oli mulle semmoinen, mikä niin kuin klikkasi mun päässä, että me tarvitaan tämmöistä ylikansallista politiikkaa, ja sen pitää olla mahdollisimman demokraattista. Ja näillä niin kuin näkökohdilla, niin mä sitten niin kuin olin jo kannattanut sitä EU-jäsenyyttä siinä vaiheessa, kun mä äänestin sitä Euroopan talousalueeseen liittymistä vastaan. Mutta siinä mä käänsin kelkan, ja jotkut mun tavallaan niin kuin, ehkä siellä niin kuin poliittisessa lähipiirissä olevat ihmiset olivat aika järkyttyneitä, että
siinä meni mut vähän välitkin poikki. Et tämähän on tunnettua, että jos ihmiset ajautuu niin kuin jossain tilanteessa vastakkaiselle puolille, kun on ennen ollut ehkä samaa mieltä, niin sitten tavallaan se voi olla niin kuin hyvin kohtalokasta niiden henkilökohtaisille väleille. Mutta se oli semmoinen oikein kunnon takinkääntö. Onko niistä väleistä jotkut korkeantunut sen jälkeen? No joo, on ehkä joo. Jotkut vähän ekstreemit ei ehkä, mutta... Politiikassa sanotaan, että asiat riitelee, ihmiset ei, mutta se ei aina pidä ihan paikkaansa, mutta pyrimme totta kai. Hei, kiitos todella paljon Heidi. Oli tosi mukava keskustella sun kanssa. Ja tosiaan me jatketaan näitä keskusteluita onneksi hyvin usein, melkein päivittäin välillä. Joo, kiitos Alviina. Joo, kiitos kaikille katsojille. Ja jos teille tulee mitään kysyttävää mieleen mulle tai Heidille, niin voi laittaa myös kommentteja ja kysymyksiä vielä tulemaan. Kiitoksia kovasti.